Ei kuulu. Kuuluuko nyt? Joo. Jussi Halla-aho kävi eilen eduskunnassa ja toi suoraan terveisiä tuolta Brysselistä. Mä voisin pikkusen niistä ongelmista, mitä meillä on, valaista teitä. Täällä on nimittäin rajat kiinni, mä oon samaa mieltä, mutta miten se tehdään? Siinä on se ongelma. Mutta Jussi puhuu siellä, mä en koko aikaa joutunut olemaan, kun mulla oli maa- ja metsätalousvaliokunta siinä välissä, mä joudun pois sitä menemään ja sitten mä en saanut niitä argumentteja sieltä. Mutta sen aikaa, minkä mä olin siinä, niin me ollaan yhteisessä eurossa ja Eurostoliitossa. Ja päätösvalta on täysin Brysselissä ja ne päätöksenteko on siellä niin hidasta, että siellä ei tapahdu yhtään mitään. Jos joku asia nyt pitäisi päättää tänä päivänä, niin ehkä 4-5 vuoden päästä, jos ei kriisiä tule. Jotakin tapahtuu. Elikkä tämä on se ongelma siinä päässä. Ja sitten, jos lähdetään tuolta Etelä-Euroopasta, Turkista on tullut koko ajan tänne se pakolaisvirta, mikä on niin kuin nyt avautunut. Ja se avautui, Kreikka piti niitä rajoja jonkin verran kiinni, niin kauan kun Tsipras tuli valtaan. Mutta tietysti tämmöinen, te nimitätte suvakiksi, ehkä semmoinen paikallinen suvakki tai suvaitsevainen ihminen, niin aukasi täysin ne rajat. Siitä se johtui se vyöry tänne Eurooppaan. Ja Turkki pelaa siellä omaa peliään, siis rahastaan. Nyt sillä on luvattu 3 miljardia euroa, että se pitäisi niitä rajoja kiinni ja viisumivapautta ja tämmöistä luvattu sinne. Se on bisnestä heille. Ja se on erittäin vaikea. Eurooppa tietää sen, mutta se on erittäin vaikea laittaa tuluppa siihen hommaan. En tiedä, mistä niin paljon rahaa löytyy, että se saataisiin. Sitten on Libyassa semmoinen tilanne, että siellä ihmiskauppa rehottaa, sieltä tulee koko ajan porukkaa ja siellä on 2 hallitusta nyt, jotka kilpailee Eurounionin hyväksymistä. Toinen on Tobrukissa, toinen Tripolissa. Ja nämä kilpailee keskenään, kummanko Eurooppa hyväksyy. Sitten siellä on se tilanne, että rannikkoalueet on kaikki Isiksen hallinnassa melkein. Ja ne loppaa sitä porukkaa tänne. Sitten siinä on vielä semmoinen, että nyt jos näistä toinen hallitus nyt hyväksytään ja lupaa pistää rajat kiinni Eurooppaan, että sieltä ei tule sitä pakolaisvirtaa, niin siellä elää, mä en tiedä paljonko se budjetista on, mutta suuri on se lovi budjetti, jos se ihmiskauppa lopetetaan. Ja ne ihmiskauppiat, jos se lopetetaan, ne ihmiskauppiat alkaa sitten tulla tänne Eurooppaan. Että ollaan melkein mahdottomassa tilanteessa, että mitä pitää tehdä. Sitten Suomesta sen verran, nämä oli ne terveiset, mitä Jussi siellä sanoi. No vielä sen verran, että se oli ranskalaisen kollegansa kanssa ne jutellut siellä. Ja tällä kollegalla oli joku muslimi, joku paikallis, semmoinen huippujohtaja, joku toinen 3 siinä järjestelmässä. Niin oli kertonut, että Ranskassa on noin 10 miljoonaa muslimia. Virallinen tieto on 5 miljoonaa. Ja siellä niiden yhteisöjen keskellä puhutaan yhteenotosta, että milloinka tulee muslimien ja Länsi-Euroopan välillä se. En tiedä miten syvällistä se on ollut, mutta tämmöistä tietoa sieltä tulee. Ja ISIS soluttaa meille, jos ajatellaan, että Ranskassa on 10%, 50 miljoonaa asukasta, kun siellä on, vai joku tietää paremmin, mutta kuitenkin monta miljoonaa. Jos ne saa prosentin tai promillenkin, tietää mikä määrä sitä on. Sieltä tulee tänne, ne menee joka puolelle Eurooppaan. Et tilanne on todella vakava ja me nyt ainakin perussuomalaisina yritetään tehdä kaikki siinä, mitä pystytään. Ja hallitus on se paikka, mistä sitä vaikutetaan, oppositiosta räkytetään, eikä sieltä ei tehdä mitään. Mitä? No niin. Suomi kunniaa ja meidän pitäisi erota sitä eurosta, jos me halutaan rajat kiinni.
Joo. Joo, mä kerron tästä Suomen tilanteesta sen verran, että jos me perustuslakia muutettaisiin nyt, kun sanotaan rajat kiinni, me tarvitaan siihen 5/6 kansanedustajista. Ja se tarkoittaa sitä, että 34 edustajaa on SDP:llä. Se yksin pystyy kaatamaan sen. Ei me pitäisi saada yli 50% kansanedustajista perussuomalaisille, niin silloin alkaisi tapahtumaan, mutta ei tällä porukalla. Me saadaan siellä aikaan kyllä jarrutettua tätä toimintaa. Mutta se ei ole niin kuin vesihana, että tosta vennetään kiinni ja tosta auki, raja kiinni, raja auki. Ei se niin tapahdu. Nyt maaliskuussa tulee näille turvapaikkaturisteille, niin kuin sanotaan, niiden syöttöjä niin sanotusti niihin maihin vähennetään. Eli niiden etuuksia leikataan. Ja ne pistetään, mitä meihin tulee, niin minimiin kuin pystytään. Sen takia, tai sen jälkeen niitä ei tule tänne. Nimittäin etuudet lasketaan niin alas, ettei kannata lähteä. Ne alkaa luonnostaan valumaan pois ja sitten jää ne, jotka todella on hädänalaisia. Voi tulla jopa joku nainen ja lapsikin olla täällä seassa. No partalapsia Viitasaarelle nimittäin, sillä kerättiin noita lastenvaunuja noita, niin mä pistin Facebookiin, että laittakaa partakone mukaan sinne. No. Se on paljon tärkeämpi semmonen kuin joku lastenvaunu. Niitä joutuu jatkamaan kuin rekkaa sen jälkeen, jos ne laitetaan sen. Tuosta päätöksenteosta, mitä me siellä tehdään, perussuomalaiset. Jos siellä hallituksessa olisi nyt vaikka vihreät, tai SDP, vasemmistoliitto, niiltä tulee tämmöisiä ehdotuksia. 1 000 000 sopii hyvin helposti tänne elätettäväksi. Siis siellä ei ole todella mitään rajaa. Ei ne ole, mutta jos ne olisi, ne ei pistäisi minkäänlainen. Me jarrutetaan siellä. Tehdään kaikkemme, mitä pystytään. Jos minä olisin siinä kuningas tällä hetkellä, yksinvaltias, ei tulisi varmaan pakolaisia tähän maahan. Niin. Mutta yksi. No rahat tulee nyt, Suomi ottaa velkaa 5,5 miljardia ensi vuonna ja siitä 1,5 miljardia jaetaan näille kavereille, mitkä tulee tänne elämään täysin velkarahaa. Ja tästä kotouttamista, kun ne puhuu kovasti. No, mikä se nimi nyt on? Niin meillä on 25 vuotta tullut somaleita. 90% suurin piirtein elää Kelan varaan. No jos 25 vuotta harjoitetaan hommaa, niin nyt puhutaan kovasti, että se on rikkaus meille ja rikkaus. Kyllä täytyy sanoa, että reikkalainen laskutikku on takataskussa, jos sieltä rikkautta rupeaa löytymään. Kyllä joskus perustelee, mitä se tarkoittaa se rikkaus. En mä pysty perustelemaan semmoista, mutta joo, kyllä mä sen teen. Nyt meille tulee, jos ajateltaisiin, että meille maahanmuutto, puhutaan, että maahanmuuttoa tarvitaan. Mä oon nähnyt tuolla marjapuolukka metsässä ja marjatiloilla, niin ei siellä ole yhtään somalia, ei siellä ole yhtään irakilaista, ei afganilaista eikä tämmöistä. Mitä tänne tulee? Siellä on taimaalaisia, ukrainalaisia, virolaisia, venäläisiä ja suomalaisia. Siis nämä työllistyy varmasti, joilla on tarkoituskin tehdä työtä. Mutta joille lyödään koko ajan kaikki eteen valmiiksi lusikka suuhun melkein, niin totta kai ne sinne tulee ja sinne jää. Sitten siitä vielä eduskunnassa viime viikolla mä puhuin tästä työllistämisestä. No jos mä nyt työllistäisin mä oon jonkin verran sitä hommaa tehnyt, niin kyllä se tällä paikallisella murteella paljon paremmin onnistuu kuin jollakin suahililla tai mitä näitä on tulleet irakilaisten, mä en tiedä mitä, niin arabia puhuu. Siis meillä on sama kulttuuri.
meillä on 300-500 000 työtöntä. Helpompi meidän on ne työllistää kuin jotkin, jotka tulee tuolta Lähi-idästä, toista kulttuurista, ehkä oppinut kamelia ajamaan, Aasia käsittelemään tällainen, niin tänne tietotekniikan yhteiskuntaa, joka on kaikki napen jäljessä. Aivan älytöntä hommaa ja semmoista porukkaa luulla, että ne tänne integroituu. Se on luulutauti. Ja semmoinen, että ei muuten taho lähteä näiden muutamia päästä pois, jos ei todennäköisesti Siberia on, joka opettaa sitten. Mä tästä puheesta kannattaisi jotain ottaa tuohon. Meillä nyt sanottiin, tai lisättiin budjettiin 452 miljoonaa maahantuloon lisää. Ja siellä se ensimmäinen kansliapäällikkö, joka jäi eläkkeelle, sanoi, että se ei riitä, että se on 3 kertaa, että 1,5 miljardia on se luku. Kaikki leikkaukset, mitä tehdään, suurin piirtein menee tähän maahanmuuttoon. Ja jos se tällaisena jatkuu, tässä kaveri puhui, että vuonna 2020 meillä olisi 500 000 ulkomaalaista. Niitä on paljon enempi, jos tämmöistä. 30 000 tuli puoleen vuoteen. Jos noita ei saada tätä hommaa hallintaan, meillä tulee ensi vuonna 200 000. Välimeri on nyt kylmäaluetta heikäläisen. Ja sieltä se yli tulee. Sieltä ei tule niin paljon porukkaa. Kevät tulee, lämpiä kelit, niin silloin alkaa virta. Ja se ulottuu muuten tänne asti. Siellä päässä pitää ruveta tekemään toi. Australiassa, tuolla oli, mä eilen kuuntelin radiosta, että jokainen hukkunut ihminen Välimereen on liikaa. Australiaan, mä puhun nyt, puhutaan sitten vielä. Australia pisti tämän homman jumiin. Yhtään hukkunutta ei ole lähialueilla merissä. No, me annetaan syöttö Euroopasta tänne vaan, niin totta kai siinä hukkuu, kun sitä väkeä kulukee siinä. Mutta jos sitä se loppuu se kulukeminen, ei niitä hukkuneita tule. Eli osaltaan tämä suvaitsevaisuus luo semmoisen tilanteen, että niitä hukkuneita tulee. Tämä on semmoinen magneetti Länsi-Eurooppa, että tänne on tulossa sitä porukkaa. No, kertokaa mulle, miten se tehdään. Mä tekisin. Joo. Joo. Rajat laitettaisiin kiinni, jos pystyttäisiin. Paavo Väyrysellä on se kansalaisaloite, että irti EUsta. Ja se, silloin meillä on omaa päätösvalta, jos me päästään siitä irti. Kyllä se Brysseli vaikuttaa niin paljon ja kansainväliset sopimukset, jotka on aika aikaisemmin tehty, että ei me saada niitä kiinni. Irakista tulevista pakolaista vielä sen verran. Viime vaalikaudella Irakki olisi tehnyt palauttamissopimuksen. Meillä oli ulkoministeri, joka ei ruvennut tekemään sitä. Hän halusi maahanmuuttajia lisää. Nyt ollaan siinä tilanteessa, mitkä edelliset on tehnyt. Jos Soini olisi ollut silloin ministerinä, varmasti olisi lyönyt nimen alle, että palautussopimus ja irakilaiset sinne takaisin. Mutta tuomioja teki tämmöisen tämän. Ja me kärsitään nyt tästä. Mutta no siinä on, sitä puidaan koko ajan tuolla, että saadaan tehtyä. Kyllä siellä on koneisto käynnissä ja kaikki tehdään, mikä pystytään nyt. Tämä on saatava hallintaan. Taikka tämä on jo nyt osaksi, taikka tulee miehitetty maa. Ja täällä eletään sitten niin kuin miehitetyssä maassa. Raiskauksia on koko ajan, me saadaan nyt päivittäin lukea noista lehdistä niitä. On kaiken maailman muuta rikollisuutta. Kohta alkaa tulemaan iskuja, niin kuin Pariisissa oli, Kööpenhaminassa, Ruotsista kuullaan koko ajan. Ne tulee tänne meille. Ne toimii niin kuin miehitetyssä maassa. Ja tämä on saatava kuriin. Perussuomalaiset siellä on tekemässä sen, minkä pystyy. Mä ainakin, niin mä lupaan sen teen, mitä mä osaan ja pystyn. Minä en hyväksy tätä. Mä tein vaalityön siinä, että turvapaikkaturismi seis. Mutta en yksin kyllä sitä saa, eikä
perussuomalaisetkaan. Jos ainoa vaihtoehto saataisiin yli 50% paikoista, niin sitten tietysti. Mutta todennäköisesti mahdotonta. Mitä se Soini tekee? Tämä ei ole tapahtunut voimaa vastailla. Se on ulkoministeriö joutuu paljon kiertämään maailmalla. Ja kääntämään takkia. Ne on ulkoministeriön asioita joutuu hoitaa. Sisäministeri on täällä erikseen ja hän hoitaa sitten tätä tilannetta. Hoitaa. Omalla tavallaan. Mutta minä päästän tänne, täällä on varmaan monta puhujaa, niin jatkamaan jonkin toisen. Kiitos. Pistetään neuvolle vielä pikoon päähän. Olisi mukava, kun meillä olisi semmoinen media, että sinne pääsisi sanomaan nämä asiat sen sijaan, että me joudutaan täällä näitä juttuja kertomaan toisillemme ja tallentamaan ne itse ja julkaisemaan ne YouTubeen. Tässä Teuvo sanoi, että me ei voida tälle mitään, mutta mun mielestä kyllä se riittää, että me aletaan noudattaa näitä lakeja. Kyse on vain tulkinnoista. Että esimerkiksi meillä on Dublin-asetus, jonka mukaan näiden pitää hakea ensimmäisestä maasta, johon ne tulee. Niin sen sijaan, että ne päästetään Ruotsista tänne, niin me voitaisiin sanoa, että ei. Geneven sopimuksen mukaan jokaisella vainokohteeksi joutuneella on oikeus hakea turvapaikkaa. No, nämä tulee Ruotsista, eikä jos heitä siellä joku vainoa, niin ne voi tehdä ilmoituksen Ruotsin poliisille. Meillä on ulkomaalaislaissa 103. pykälä, jonka mukaan turvallisesta maasta tulevien hakemuksia ei tarvitse käsitellä. No nämähän tulee Ruotsista, joten niitä ei tarvitse käsitellä. Geneven sopimuksen mukaan myös on tämä, että yksi näiden suvaitsevaisten argumentti on, että ei ole laittomia ihmisiä, koska Geneven sopimuksessa artikla 3.1 kertoo, että laittomasti maahan tulevia pakolaisia ei pidä kohdella kuten laittomia maahanmuuttajia, kun he tulevat suoraan maasta, missä heidän elämänsä uhataan. No nähdään. Edelleen tulee Ruotsista, joten eivät tule suoraan siitä maasta, jossa heidän elämänsä väitetysti uhataan. Tällä hetkellä keskiviikkona 30 000 raja meni rikki. Kun ottaa huomioon, että viime vuonna 3600 tuli koko vuoden aikana, niin tämä on tavallaan 10-kertaistunut ja tällä hetkellä päivätahti on noin 100. Eli 100 päivässä, niin se on 700 viikossa. Ja kun otetaan se huomioon, että yksi vastaanottokeskus vetää noin 300 ihmistä, niin se tarkoittaa, että 3 päivän välein tänne pitää perustaa uusi vastaanottokeskus. Niin mä jo sanoin tämän syyskuussa 19, silloin ensimmäisessä rajat kiinni mielenosoituksessa Torniossa, että tämä maa täyttyy näillä. Se on selvä juttu. Ja ihmiset vastustaa tätä paikallisesti. Normaalit ihmiset ei halua näitä omille paikkakunnille, mutta tässä kunnalla on ainoastaan mahdollisuus kieltäytyä silloin, kun se perustetaan kunnan tiloihin. Mutta jos tätä nykyään kierretään siten, että nämä ensin vuokrataan yksityiselle ja sitten maahanmuuttovirasto solmii sopimuksen tämän yksityisen kanssa. Ja mikä parasta, niin maahanmuuttovirasto salaa nämä sopimukset. Mä oon tilannut maahanmuuttovirastolta Luona Oyn sopimukset, mä sain ne, mutta niissä on peitetty hinnat. Eli me ei tiedä paljon ne maksaa näille. Ja mä oon tekemässä tästä valituksen hallinto-oikeuteen, mutta kun lähetän sen ensi viikolla, niin ne peittää nämä ja ne toimii niin kuin yritys. Maahanmuuttovirasto nykyään on yritys mukaan tässä valtiossa ja ne Twitteriä käyttävät ja sen kautta ikään kuin heille tämä kasvu on positiivinen juttu. Ja sisäministeriö samalla tavalla pelkkää tuommoista, että he kehuvat omaa toimintaansa. Ja se on todella raivostuttavaa lukea niiden Twitter-viestejä. Yksikin oli, että jo maanantaina tuli vain 98 hakijaa sisäministeriön tiedottaa. Niin ei se...
elokuussa, kun kävin Sangin suussa, niin ne oli perustanut sen ja sitten ne piti sen tiedotustilaisuuden 2 päivää sen jälkeen. Ja kaikki tuli sinne nämä salit on aina täynnä ja ihmiset kertoo huolensa ja valittaa näistä asioista SPR:lle, mutta ei niitä kiinnosta ollenkaan. Ne vaan sanoo, että teille ei tarpeeksi tietoa ja te olette rasisteja ja teidän pitää tutustua näihin. No, nämä ihmiset sanoo, että me ollaan just tutustuttu ja meitä harmittaa nämä, me ei haluta näin. Mutta tämä ei ole demokratia. Niin, no kyllä sen voisi perua, että voisi sulkea sen. Ja tämä on just jo nostanut tätä vihaa ja sitten jotkut tämmöisiä epätoivoisia hätähuutoja, kuten näitä polttopulloja tai tämmöisiä tapahtuu. Ja se on erittäin ikävä juttu, koska ne käyttää näitä sattumuksia sitten lyömäkirveenä meitä vastaan. Ei me olla koskaan käyttämässä väkivaltaa, mutta jotkut siihen sortuu ja siitä ei ole mitään hyötyä. Ja mun mielestä kyllä Suomessa harvoin ihmiset lähtee mielenosoituksiin, mutta olisi hyvä, että jatketaan tätä. Tämä ei jää tähän, näitä tulee ja kannattaa houkutella muitakin tuttuja näihin. Näillä puheilla ei sinänsä ole merkitystä, koska ei nuo päättäjät meitä kuuntele, mutta se, mitä enemmän me saadaan tänne ihmisiä, vaikka 1000, 2000, Tornio olisi hyvä saada 2-3 tuhatta ihmistä, niin se massa, niin sillä on se vaikutus, jos silläkään. Sitten, niin kuin mä alussa sanoin, niin tämä media, se olisi hyvä, että me päästäisiin puhumaan sinne. Milloin te olette viimeksi nähnyt joku järkevä ohjelma, jossa järkevästi keskustellaan tästä aiheesta? En ole nähnyt. Joskus siellä on joku Halla-aho-tyyppinen, joka kertoo asiat niin kuin ne on, mutta sillä annetaan 2 minuuttia ja sitten loppuviikkoon jotain puhdasta mokutusta. Niin pitäisi päästä järkeviä ihmisiä sinne heittämään niiden suvaitsevaisten argumentit on erittäin helppo kumota, mutta pitäisi vaan päästä sinne. Jotkut sanoo, että meillä ei ole sananvapautta, niin kyllähän meillä on. Mä voin sanoa tässä mitä mä haluan, mutta sille ei ole väliä, kun se ei pääse tuonne tiedotusvälineisiin asti. Niin meillä on sananvapaus, mutta kun se medianäkyvyys ei ole tasapuolinen. Hyvä esimerkki tästä median huonosta tasosta on se, että sä voit lukea saman uutisen, jonka sisältö on eri. Että esimerkiksi nyt tämän Kempeleen yksittäistapauksen jälkeen niin yhtäkkiä koko syksyn poliisi on valehellut meille, että ei nämä ole lisännyt mitään, ei ole lisännyt tehtävien määrää, ei näistä ollut mitään haittaa, suomalaiset on vaan rasisteja ja näin. Niin, mutta nyt sitten kun tuli tämä Kempeleen sattumus, niin sitten nyt yhtäkkiä julkaistaankin, että joo, on siellä sittenkin ollut näitä yksittäistapauksia ja oikeastaan niitä on ollut tosi paljon. Niin tässäkin oli, että yhden uutisen mukaan oli, että 10 turvapaikkaa epäillään nyt alaikäisten raiskauksista. Yhdessä toisessa lehdessä oli, että 10 epäillään ja sitten tänään oli, että tasan 10. Mutta nehän itse ensin ne sanoi, että ne ei tilastoi niitä, mutta sitten ne sanoi, että ne jostain syystä tietääkin nämä määrät. Niin ei tähän voi luottaa. Että mun mielestä poliisin pitäisi julkaista ne taulukot, jotta joka ikinen voi katsoa suoraan ne tiedot, eikä se, että annetaan toimittajille toimittajat ei osaa tehdä töitä tässä maassa. Ne ei ymmärrä lukuja, niillä on muistiinpanoja ja ne ei osaa ne unohtaa asioita ne poistaa semmoisia seikkoja, jotka ei niitä miellytä. Tää on tästä turvapaikkahommasta, niin ei tässä ole mitään järkeä, ei yhtään mitään. Me ollaan tuotu tänä vuonna 30 000, tai siis tänne on päästetty 30 000 hakijaa. Ja esimerkiksi Norjahan on nyt päättänyt, että ne käännyttää suoraan rajalle. Me voitaisiin tehdä aivan samat asiat, mutta meillä on tämmöisiä päättäjiä, jotka en mä tiedä mikä niiden suunnitelma on, mikä projekti, niin niillä on joku hullu projekti tässä käynnissä, että tämä maksaa aivan älyttömästi. Useita miljardeja, nämä puhuu jostain miljoonista, mutta puhutaan miljardeista oikeasti. Ja mitä tämä raha menee vaan niiden elättämiseen täällä, kun sillä samalla rahalla voitaisiin tehdä paljon enemmän hyvää siellä, mutta toisaalta eipä se sielläkään toimisi, koska ongelma on tämä väestön kasvu.
holtiton väestön kasvu ja nehän sotis siellä, vaikka ei olisi olemassa länsimaita. Jotkuthan syyttää aina, että länsimaat on syyllisiä kaikkeen, mutta ei se mun mielestä ole niin. Se on vaan, että ne on semmosia, niin ne sotii siellä. Niin kun me tullaan ne tänne, niin sitten esimerkiksi tää Kempeleissä, niin nyt ihmiset joutuu pelkkään. Siellä ihmiset miettii, että voiko ne lähteä lenkille illalla tai tälleen. Niin se on niin absurdia, että me päästetään näitä tyyppejä, jotka sitten täällä luo sitä turvattomuutta. Niin me vaan, niin kuin mä oon monesti sanonut, että me vaan pilataan omaa maa tällä. Eikä se auta mitään, koska 30 000 verrattuna niihin miljooniin, jotka asuu siellä, niin mitä se mukaan auttaa? Ja sitten tosiaan ne, jotka on tänne asti tullut, niin on niitä oikeasti hädänalaisia. Niin, no nehän ei työllisty, kun ei nuo edellisetkään. Silloin kun tulijoita oli noin 3000 vuodessa, niin ei ne silloinkaan työllistynyt. Että nythän niin tässä mediassa puhutaan siitä, että kotoutetaan ja tuodaan, että niin, kun heillä on karenssi, 3 kuukauden karenssi, että jos he haluavat päästä töihin, niin heidän pitää odottaa 3 kuukautta. Mutta eipä ne edellisetkään, jotka on vuosikymmeniä asunut täällä, niin eihän nekään ole työllistynyt. Joten se, että me puhutaan tämmöisistä olemattomista aiheista, jotka on helppoa ampua alas, kun sanois vaan niille, mutta tässä maassa ihmiset ei sano, tai niitä ei päästetä sanomaan niitä asioita siellä, missä pitäisi saada ääni kuuluviin. Niin täältä saa Janne. Vielä yksi juttu, tai ehkä pari, niin Orpo sanoi, että nyt, jos tässä on tulossa tänne, niin APC:lla Ilta-Sanomissa, Orpo, näin tiukennetaan maahanmuuttoa. Niin yksi on, että joo, tästä lähtien, että kun saa 2 vuoden tuomion, niin sitten voidaan karkottaa. No itse asiassa tällä hetkellä ulkomaalaislain 149 pykälä, niin sen mukaan, jos ulkomaalainen saa tuomion, tai tekee rikoksen, josta voi saada vähintään vuoden tuomion, niin se voidaan karkottaa. Eli meillä on jo tällä hetkellä tiukempi juttu, tai tiukempi laki kuin mitä tämä älykääpiö ehdottaa. Niin, nämä tyypit ei edes tiedä omia lakeja, joita ne on säätämässä. Niin, että helpotetaan karkottamista. No, nämä aina vetoaa niihin kansainvälisiin sopimuksiin, esimerkiksi Ramin Atsimin Porista, joka sytytti palamaan sen tytön, ja niin, sitäkään ei voida karkottaa. Tässä maassa on jotenkin, että niillä on ihmisoikeudet, meillä ei ole mitään väliä. Nämä tyypit saa hilloa niin kuin ne haluaa, ja niin ei ole mitään keinoa päästä niistä eroon. Puhutaan karkottamisista, niin tänä vuonna 133 irakilaista on poistettu maasta. 133, niitä tulee päivässä saman verran. Niin nämä tyypit jää tänne moneksi vuodeksi notkumaan, ja ensi vuonna näillä 30 000, niin niillä on varmaan jokaisella oma lapsi täällä, niin miten sä sitten ne karkotat, kun niitä ei nytkään voi karkottaa. Vaikka nyt se on se hetki poistaa ne täältä. Ja varsinkin Torniossa se pitäisi, sen sijaan, että jos päästetään ne sinne järjestelykeskukseen, niin pitäisi sanoa, että pysykää Ruotsissa, että Ruotsihan teidät on houkutellut tänne pohjoiseen, ei Suomi. Meillä ei ole mitään, vaikka meillä olisi rahaa, vaikka taas pelkästään rahakysymys, niin siltikään me ei pystyttäisi hoitamaan tätä, koska nämä tyypithän ei viihdy pohjoisessa, siellä pitää päästä isoihin kaupunkeihin. Tämä on monimutkainen juttu, että ne on nähnyt kuvia jostain, on nähnyt televisioon. Tiedetään Ruotsista, tämä on kaikista paras juttu, meillä on tämä etumatka noihin muihin. Me aloitettiin tämä massamaahanmuutto 20-30 vuotta muiden jälkeen. Me tiedetään, mihin se johtaa. No, miksi näitä juttuja pitää toistaa? Mutta jos täällä on ehkä muita puhujia, niin mä voisin jättää heille. Mutta joo, tulkaa jatkossakin näihin tapahtumiin. Kannattaa tulla. Kiitos jälleen puhujolle. Meillä oli myös Emilia Korte puhumassa, mutta hän oli kiinnostunut